Huomenta. Nyt on lauantai 14.1. ja päivävlogi auringon alla Espanjassa, kakkosjakso. Tänään pidetään vapaa päivää. Mä teen ihan pikkasen tässä, vähän editoin sunnuntaina julkaistavaa. Eli nyt perjantaina eilen hän ei sitten toi meidän matkailuautolla Espanjaan sarja alkanut vielä, mutta nyt huomenna se alkaa sitten sunnuntaina, niin ihan tätä pikkasen vielä editoin tässä ennen kuin lähdetään, mutta nyt tänään on vapaa päivä, me lähdetään skoottereilla niin tuossa kaveripariskunnan kanssa niin käymään siellä sinisessä Smurfikylässä, eli Uskarissa, kirjoitetaan Jutskar. Ja sinne on luvattu vähän pilvistä ja joku 15 astetta vaan lämmintä, ettei nyt mikään makea keli sinänsä täällä. Täällä pitäisi olla paremmat kelit nyt täällä rannikolla, mutta ei se mitään. Mennään nyt katsoa, minkälainen kylä se on, että tämmöinen vapaa-päiväretki tehdään. Päästä siihen sitten mukaan. Pitää laittaa paljon tänään päälle. Tosiaan ei ole mitään huippulämmin keli luvattu sinne ja vuorille, kun lähtee ajaa. Niin silloin pitää olla paljon päällä. Mulla on pitkät kalsarit. Täällä on sitten tuommoista erähousut ja sitten mä vedän vielä golf-sadehousut, ne toimii tuulihousuna ajoviimaa. Sitten nahkarotsi ja korkeakauluksinen paita ja tähän väliin mä vedän vielä yhden paidan. Nämähän saa sitten otettua vekittu. Päästään perille. Oho. Sanna siellä riehuu. Ei riehu, kun emme penkki eteenpäin. Jaami aina näyttää nyt tällä kertaa sitten tältä. Missä sun? Jaha, meikäläisen kananmuna onkin vielä tuolla. Otetaan se täältä. Yksi kananmuna tuohon noin. Ja tällä täällä kaikki palveluna pelaa. Ei näköjään pelaa. Joo. No mutta ei mitään, aletaan vetää huivia, niin päästään lähteä. Eli kello on nyt. Mitäs se muuten on? Mulla on taas tää kamera tässä. 10.25. Meillä pitäisi olla 5 minuutin päästä hakemassa kavereita tuosta ylhäällä, mutta tapamme mukaan olemme pikkasen muutaman minuutin myöhässä, eli ehkä se 20 vaille ollaan sitten noukkimassa ne tuosta ja päästään lähtemään. Täkkiä vaan nää huivia tästä ja sitten mennään. Vieläköhän menee vetskari kiinni? Mitä? Vieläköhän menee vetskari kiinni? Mene. Otitko sinne laturi? En, se on siinä, eikö jossain se on. Nyt on alku Miselin nukola. Vähän vihottelee lonkka. Tässä. Nivelrikko oikeassa lonkassa todettu just ennen reissua. Ja tuossa pelatessa, niin se aina vähän kärsi. Ei anneta haittaa. Nyt lähdetään. Okei. Mennään hakemaan vähän kavereita. Joo, katsotaan. Siellä varmaan odottelee ja ihmettelee, että missä me viivytään. Oliko se jo tässä? Ei ole tää vielä. Ei olekaan. Iirivi. Jos ne on enää täällä lähteneet jo. Mulla on sit päällä tää. Joo. Ajattelin vaan varoittaa, että et puhu mitä sattuu. Ei. Noniin. Tässä nyt sit koitetaan tankkaa. Katsotaan, että se ei tullut kahteen otteeseen sitten. Okei. Meni vähän säätäis ton kamerankaan, niin saadaan tänne pari litraa. Vedetään nyt tankki ihan täyteen ja sitten paljon se on litra hinta? Päästään reissuun. 1.81 on jo 98. Kohta päästään lähteen, jee! Niin, että 2 kertaa kun tankattiin, niin mä menin sisälle. Mä sanoin, että numero 5:sta 2 kertaa. Se katsoi mua tyhmänä. Ei, mä sanoin joo joo. Sitten se katsoi kuittiin. Aa joo, ne on tässä samassa.
No joo, nyt ollaan siis Paaseiskan rantatiellä. Lähettiin sitten Utsarin päivä. Tunti 15 tää navin matka. Katsotaan, miten me menee Ravaksen laajalla. Oi joi, vanha Jiitaa Jaguar jäänyt tien päälle. Olipa hieno näköinen tarvi, että oli ihan. Okei, nyt lähdettiin niin kuin nousee tätä rondaa menevää serpenttiinitietä. Tää on kyllä makea ajaa. Tämä Utsarhan on, tai Utsar, tämähän on täällä rondan suunnassa. Ah, nyt meidän täytyy vähän vimmaa, kaverit pysyy kyydissä. Kyllä on nautinto ajaa tätä tietä. Tämähän on niinku rikkaiden aluetta. Täällä on rinteessä miljonääri villoja. Ollaan ajettu tästä nyt tätä rondan mäkeä ylös ja niin kuin näkyy, niin aika suosittu moottoripyöräilijöiden tieaja. Meillä tietty meillä ei ole pelko, että me ajetaan ylinopeutta, kun ylämäkeä painetaan näillä, niin kyllä se. Mutta ihan kivasti menee. Ja täällä on sitten tietty virkavaltakin valvomassa, että ei pojat painele vähän liian kovaa näitä mäkiä, mutta kiva on ollut vielä matka jatkuu sinne Utsaraan. Siis pitää vähän jalotella välillä. Tosi pitkä tie ja mutkainen tie. Tää on niinku mä kysyin, että onko tää melkein rondassa tää paikka. Ei, olen kattonut kamerassa ihme. Tai tuosta kartasta sen ihme. Niin. Kyllä. Melkein. Kiva. Pitää katsoa tuosta vähän kuvata maisemia. No niin, täällä on upeat maisemat. Otappa siitä ja mene sinne. Mennään tuonne kattoon. Tuolta tultiin vuoren rinnettä pitkin ylös. Tuolla edessä on meri ja
näin poispäin. Ei oikein erot. Tää on kyllä karun kaunista tää vuoristo täällä ylhäällä. Tulikin vähän tiukempaa serpenttiini. Hä? Tulikin vähän tiukempaa serpenttiini. Joo. 9 kilometriä tällaista. Joo, mulla on päällä tää nyt. Joo, hyvä, että aika hienon näköistä. Joo, meni vähän huuruun toi visiiri. Joku on lenkillä. Jep. Asennetta. Okei. Okay. Aika hieno ton maisema. Oh. Ja tässä on vähän lämpösempikin. On, aurinko paistaa kivasti. Tuos varjossa oli kyllä, olla aika korkealla kuitenkin. En kyllä tiennyt, että sinne tämmöstä ihan näin tukkutietä ajetaan. Nyt tulee auto vastaan. Kai sinne menee joku muukin tie. Aika hienon näköistä kyllä, voi vitsi. Aika kapea tie. Oho. Siihen on joku rakentanut johonkin keskeiselle paikalle kartanon. Kyllä. Nyt tuolla on jopa vähän vihreätäkin, ettei ole pelkkää karua ruskeata harmaata maasta. Aika hauska maatila siinä. Härkiä täällä. Bienvenidos. Utskar la aldeja azul. Bienvenidos. Sininen kylä. Täällä ollaan nyt sitten. Aikamoisen tien jälkeen tää tulee. Kyllä. Onhan tää ihan hauskan näköinen. Täältä pitää bongata ainakin yksi murffi. Joo. Tossa heti ensimmäinen, kato. Miss? Asemalla. Kato. Niin onkin. Ensimmäinen. Niin. Siinä on parking. Ei koske meitä. Siinä on hotellikin. Katos vaan. Nyt kun tietäisi yhtään minne täällä ajelee, mutta ajellaan nyt tässä vaikka vähän. Ajetaan tästä ja käydään katsoa vähän. Silloin nyt Smurfi asu siinä pikku. No niin. Smurfiina asu. Missähän se Ramin paikka on? En tiedä. Tässä löytää joku ravintola, mihin nyt pääsi sitten vessaan. Siinä oli yksi ravintola, hotelliravintola. Täällä on kuule ravintoloita lisää. No niin. Aika kivan näköinen paikka. Siinä on iso smurfi. Siinä on joo, suursmurfi. Pappasmurfi. Mihin me saatais? Skobat. Niin, johonkin. Joo. Tuohon. Kiva, että tästä terdestä läpi. Saaks täällä ajaa? Saa autolla, tässä on autoparkissa. Autolla.
päästiin tänne Uskariin ja on tää selkeästi aika turistivetoinen paikka. Eli täällä on sitten niinku kuvattu tosiaan Smurfit elokuva ja siinä on Papa Smurfi. Joo. Joo. No. Me lähdetään nyt kuitenkin katsomaan tuossa mikä Pandolero. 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 Siellä pitäisi olla keskihintaista Michelin tähtikokki. Mihin se Ninnu meni, mutta saatti siinä. Michelin tähtikokki duunaa safkaa siellä. Ja pitäisi olla keskihintaista. Mennään katsomaan vähän minkälaista siellä on ja mikä on keskihintainen. Toinen vaihtoehto, että sitten mennään ottaa tuosta perinteistä espanjalaista. Joo. Meillä yksi tuttu kaveri, Kärjäsen Rami, muutti tänne. Asui aikanaan pitkään tuolla Fugessa ja oli, hän on fyssari, sillä oli praktiikka siellä. Ja, mutta on myös sitten eräopas ja nykyään Gran Santerista tekevät sitten tota noin, eräopas tämmöisiä retkiä porukalle. Miltä vaikuttaa? Ei me tiedetä vielä. Me katsotaan, tässä on hotellin respa. Me ei oikein saada vielä ihan selvää tästä niin kuin hommasta. Okei. Turisti-info ja sitten vessat on. Rouvat painu vessaan ensimmäisenä. Täällä on sitten tosiaan erilaista smurfi. Onko toi sen erosmurfi vai mikähän se oli? En muista. Smurfia ja se systeemi. Tässä on se mainos. Eli Rami tekee safari, jeppi safarikin ja joo. Sitten tässä on. Ollaan ihan huudella. Casa Gran Senderista. Siisti näköistä. Otan vielä yksi kuva. Joo. Running out of time, got me sweating like a sauna. I've been telling women I'm a change like broken dollar. Oh, I told her that I changed. Rouvat ottaa siellä selfieitä. Noi, hymyilevät kauniisti. Ja suuremmat silmiin. Joo, nyt tultiin tänne. Oi, mikä ihana vanukas. Ottaa tapaksi erilaisia, tulee pöytä täyteen. Ja tuli tällainen suklaa flaan kermavahdolla ja rouvat otti tuommoisen turoon vanukkaan. Joo. Mut ei mitään, sitten otetaan kahvit vielä ja sen jälkeen me varmaan hypätään pyörien päälle ja jatketaan matkaa. Heller hur. Joo, tässä oli hauska tilanne tämän tilaamisen kanssa, kun me tilattiin niin kuin vaikka mitä ristiin ja no tämmöiset tuli. Joo, hyvältä näyttää. Joo, mielettömän hyvät tapakset, jälkkärit, kahvit ja siis ihan uskomatonta 11 euroa per lärvi. Siis me syötiin vaikka kuimonta tapasta, oluet, jälkiruuat, kahvit ja 11 euroa per henki. Aivan uskomatonta ja kuitenkin tämä nyt on kuitenkin turistikylä, tämä Smurfikylä ja tämä on keskeisimmät ravintolat tässä. Ihan mieletöntä. Suositus, vahva suositus. Ja tuon baarin nimihän oli Bar Torricelli ja siis ystävällinen palvelu kaiken kaikkiaan. Ja, tai kaiken lisäksi ystävällinen palvelu ja sitten vielä mikä hauskinta, niin se oli hyvä fiilis ja erittäin suositulta paikalta vaikuttaa. Enkä yhtään ihmettelen miksi. Oli ihan hieno kokemus. No niin. Ollaan palattu Uskarin reissulta. Siinä on skobat ja nyt oli tarkoitus ottaa yhdet
oluet tässä nyt reissun kunniaksi. Oli vähän raskasta ja vaikea istua nyt toi ajomatka. Toi lonkka vihottelee nyt niin pahasti, että särkee tonne reiteen ja polveen. Mutta kiva reissu oli ja ihan hauska toi Uskari on kyllä. Kelihän on ihan kiva. Oli muuten itse asiassa paljon parempi keli kuin mitä alun perin piti olla. Että sehän piti olla pilvinen keli siellä, mutta sehän oli tosi hieno aurinkoinen keli. Nyt te ollaan sitten ansaitulla oluella. Ja oli hyvä reissu, tosi kiva reissu. Ja keli oli paljon parempi kuin mitä kuviteltiin. Ja tässä kun juodaan näitä oluet ja nautitaan, tässä vähän jutskaillaan ja sitten illalla vielä editointia. Ja tämä video vielä tämän päivän aikana ulos. Niin tässä oli tällainen meidän vapaa päivä täällä. Nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!